13. luku. Nyt urhot. Atreidi huudahtaa. Joukosta kansan tänne joutukaa. Kaik, kutka luottain voimaan, taitohon. Tahdotte saada voiton palkinnon. Ken kaikist etäimmäksi lennättää. Sulitun nuolen, sille lehmätää. On määrätty, mi hinnast arvaten. On verta härän kahdenkymmenen. Iliadi. Tuskin oli Ivanhoen nimi tullut tunnetuksi, niin se lensi miehestä mieheen niin kiireesti kuin vain kerkeät kielet ennättivät sitä eteenpäin saattaa ja uteliaat korvat vastaanottaa. Ei aikaakaan niin se kerkisi prinssinkin tietoon, jonka otsa siitä sanomasta pimentyi. Halveksivalla silmän iskulla hän katsahti ympärilleen ja sanoi, mitä hän te, hyvät herrat, ja erittäinkin te, abotti, arvelette, lieneekö totta, mitä oppineet miehet kertovat synnynnäisistä mieltymyksen ja inhon tunteista. Minusta tuntui heti, ikään kuin veljeni ystävä olisi ollut läsnä, vaikken suinkaan voinut arvata, kuka tuon rautapuvun sisässä piili. Täytyneepä nyt Front de Boeufin antaa takaisin Ivanhoen läänitysmaa, Arveli de Brassi, joka, miehen tavalla otettuansa turnauspelin osaa, oli palannut prinssin seuralaisten joukkoon. Kyllä Maar, vastasi Voldemar Fitzurs, tuossa junkkarissa on miestä ottamaan takaisin selinna sekä maa, jonka hän Rickhardilta oli saanut ja jonka te, ruhtinaalinen korkeus, armossa olette suonut Fronte Boeufille. Mutta onpa Front de Boelf, vastasi Juhana, niitä miehiä, jotka helpommin pistävät poskeensa kolmekin ivanhoin vertaista läänitysmaata kuin luovuttavat käsistään yhden jo nielyn. Ja muuten, hyvät herrat, minä toivon, ettei teidän joukossanne ole ketään, joka tahtoisi väittää, ettei minulla olisi oikeutta suoda kruunun läänitysmaita uskollisille seuralaisilleni, jotka kykenevät säännölliseen sotapalvelukseen, tai ottaa ne pois niiltä, jotka ovat lähteneet vieraille maille, eivätkä tarpeen tullessa voi osoittaa hallitsijalleen kunniaa, eikä olla hänelle apuna. Tämä kysymys koski kovin läheltä kuulijain omaa etua, etteivät he voineet olla myöntämättä prinssin sanoja oikeiksi. Onpa hän aika antelias hallitsija, oikein jalo herra, joka näin pitää huolta uskollisten palvelijansa palkitsemisesta. Tämmöisiä sanoja kuului vastaukseksi seuralaisjoukosta, joista useimmat jo olivat saaneet ja kaikki muut toivoivat saavansa samanlaisia lahjoja Rickhard kuninkaan seuralaisten ja ystävien maista. Eimer Abottikin yhtyi tähän yleiseen suostumushuutoon lisäten kuitenkin, pyhää Jerusalemia tosin ei voi sanoa ventovieraaksi maaksi, sillä onhan se meidän kommunismater, kaikkien kristittyjen yhteinen äiti. Mutta en sentään tahdo väittää, että Ivanhoen ritarilla sen nojalla olisi mitään oikeutta. Sillä minä olen varmalta taholta kuullut, etteivät ristiretkeläiset Rickhardin johtamina ole koskaan päässeet askalonia edemmäksi ja se kaupunki, niin kuin jokainen tietää, on filistealaisten maassa, eikä siis voi tuottaa samoja etuuksia kuin itse pyhä kaupunki. Samassa palasi Fitzurs, joka uteliaisuudesta oli käynyt sillä paikalla, missä Ivanhoe vaipui maahan. Tuosta junkkarista, sanoi hän, ei taida tulla kovinkaan paljon vastusta teille, ruhtinaalinen korkeus, ja luullakseni Front Deboeuf saanee häiritsemättä pysyä läänitysmaansa omistajana. Ivanhoen ritari on näet pahasti haavoittunut. Tulkoon hänestä mitä hyvänsä, sanoi Juhana prinssi, hän kuitenkin on tämänpäiväinen voittaja, ja hänen haavansa on hyvin hoidettava, vaikka hän olisi kymmenen kertaa meidän vihollisemme tai veljemme uskottu ystävä, mikä taitaa melkein mennä yhteen. Minä lähetän oman lääkärini häntä hoitamaan. Prinssi irvisti suutansa ilkeästi näin puhuessansa. Voldemar Fitzurs vastasi kiireesti Ivanhoen jo olevan poisviiryn tantereelta ja ystäviensä holhottavana. Oikeinpa sydäntä särki, sanoi Fitzurs, kun näki meidän rakkauden ja kauneuden kuningattaremme surun, tämä tapaturma on muuttanut murhepäiväksi hänen lyhyen hallitusaikansa. En minä juuri ole niitä, joita jokaisen naisen rakkauden voivotus liikuttaa. Mutta Rovenaneiti hillitsi niin jalolla lujuudella surunsa, ettei sitä näkynytkään muusta kuin ristiinpannuista käsistä sekä vedettömistä silmistä, jotka vapisivat hänen lakkaamatta katsellessaan tuota hengetöntä, hänen jalkojensa juuressa makaavaa ruumista. — Kuka hän sitten on, tuo Rovenaneiti, kysyi Juhana prinssi, josta nyt on tullut niin paljon puhetta. — Saksilaistyttö, jolla on avarat perintömaat, vastasi Abotti Eimer ruusun vertainen ihan uudessa ja timantin vertainen kalleudessa, kaunein, vaikkapa tuhansista etsisi, myrhan kimppu ja kamfertin rypäle. Kyllä minä kykenen lievittämään hänen suruaan, sanoi Juhana prinssi, ja samassa myös parantamaan hänen vertaan sillä, että naitan hänet jollekulle Normannille. Näkyyhän tyttö vielä olevan alaikäinen ja on siis kuninkaallisen naittamisoikeuden alainen. Mitä sanoisit, Debrasi? Tahtoisitko tulla kelpomaiden ja tulojen omistajaksi sillä keinolla, että naisit saksilaisneidon, Wilhelm-valloittajan seuralaisten esimerkin mukaan? Jos maat ovat minulle mieleen, jalo herra, vastasi de Brasi, niin ei suinkaan morsian voi olla vastenmielinen, ja suuri on oleva kiitollisuuden velkani teille, ruhtinaalinen korkeus, tästä oivallisesta lahjasta, joka runsaasti täyttää kaiken sen, mitä ikinä olette luvannut palvelijoolenne ja läänitysmiehellenne. Nämä sanasi aiomme pitää muistissamme, sanoi prinssi. Ja kohta paikalla käydäksemme siihen asiaan käsiksi tahdomme seneshalimme kautta käskeä tämän iltaisiin pitoihin Rovenaneidin ja hänen seuralaisensa, tuon sivistymättömän maanmoukan, joka on tytön holhoja, ja tuon saksilaissonnin, jonka musta ritari turnauksessa iski maahan. De Bigot, hän lisäsi kääntyen Seneshalin puoleen, vie kutsuni noille saksilaisille niin höylisti, että heidän on mahdotonta jälleen kieltäytyä. Vaikka vanompa sen Becketin luitten kautta, heitä kohtaan osoitettu höylyys on samaa kuin helmien viskaaminen sijoille. Juuri kun Juhana Prinssi näin lausuttuansa aikoi seuransa kanssa lähteä pois turnauspaikalta, annettiin pieni kirje hänelle käteen. Keneltä, kysyi prinssi katsahtaen tuojaan. Ulkomaalta, armollinen herra, mutta en tiedä keneltä, vastasi palvelija. Ranskalainen se vain oli, joka kirjeen toi, ja hän sanoi ratsastaneensa yötä päivää, jotta se kerkiäisi teidän käsiinne, ruhtinaalinen korkeus. Prinssi katsasti tarkasti päällekirjoitusta ja sitten Sinettiä, joka piti kirjeen ympäri sidottua silkkilankaa kiinni, sinetissä oli kolme liljankukkaa. Juhana avasi sitten ilmeisen levottomana kirjeen, ja hänen levottomuutensa eneni vielä silminnähtävästi, kun hän oli sen lukenut. Se sisälsi seuraavat sanat. Pidä varasi, sillä piru on irti. Prinssin kasvot vaalenivat kalmankarvaisiksi, ja hän katsahti ensin maahan, sitten taivaaseen päin, niin kuin mies, jolle kuolemantuomio on julistettu. Ensi hämmästyksestä toinuttuansa hän veti Fitsusen ja Debreisin erilleen ja antoi heidän kumpaisenkin vuorostansa lukea kirjeen. Tämä merkinnee lisäsi hän epävakaisella äänellä, että veljeni Richard on päässyt vapaaksi. — Voihan se myöskin olla tyhjää peloitusta tai valheellinen kirje, arveli Debreisi. Siinä on Ranskan kuninkaan oma sinetti ja oma käsiala, vakuutti prinssi. — Sitten on aika, sanoi Fitzurs, koota koko puolueemme yhteen paikkaan, esimerkiksi Jookkiin tai johonkin muuhun keski-Englannin kaupunkiin. Jos muutamiakin päiviä viivyttelemme, voipi jo olla liian myöhästä. Teidän pitää keskeyttää tämä nykyinen narinpeli, ruhtinaalinen korkeus. Paha olisi kuitenkin Arveli de Brasi, jolleivät talonpojat ja muu yhteinen kansa saisi ottaa osaa leikkiin, ja jos he siitä suuttuisivat. Tämä päivä, sanoi Fitzurs, ei ole vielä loppuun kulunut. Sallikaamme jousimiesten ampua muutaman vuoron pilkkaan ja antakaamme voittajalle palkintonsa. Siten hän olisi prinssin lupaus runsain määrin täytetty, sen verran kuin se tuota saksilaista orjalaumaa koskee. Kiitos neuvostasi, Voldemar, sanoi prinssi, ja johdatitpa samassa myös mieleeni, että meillä on velka suoritettavana tuolle talonpoikaisurjukselle, joka eilen käyttäytyi niin röyhkeästi minua kohtaan. Tahdomme myös vielä päälliseksi viettää juominkimme tänä iltana, niin kuin alussa oli määrä. Vaikka tämä olisikin viimeinen hallitushetkeni, se hetki olkoon omistettu kostolle sekä huvitukselle, jättäkäämme uudet huolet uuteen päivään. Torvien terähdys kutsui pian takaisin ne katsojat, jotka jo olivat alkaneet lähteä, ja airuet julistivat, että prinssin täytyi jättää huomispäivän juhlallisuudet pitämättä siitä syystä, että tärkeät ja välttämättömät valtioasiat vaativat häntä muualle. Mutta hän ei soisi kuitenkaan, että niin monen kelpo jousimiehen täytyisi taitoansa koettamatta lähteä kotiin. Sen tähden hän oli suvainut sallia, että he saisivat nyt heti pitää huomispäiväksi määrätyn kilpa-ammuntansa. Paras jousimies oli saava palkinnokseen hopealla silatun metsästystorven ynnä silkkiset kantimet, jotka olivat kalliisti koristetut pyhän Hubertin metsästäjäen suojeluspyhimyksen kuvalla. 40 jousimiestä tarjoutui ensiksi kilvoitteluun osallisiksi, useimmat heistä olivat kuninkaallisia metsämiehiä, tai metsänvartijoita Nilvuudin ja Saanvuudin kruunumetsistä. Mutta saatuansa tietää, kutka kaikki ottivat kilpailuun osaa, enemmän kuin 20 heistä peräytyi jälleen leikistä, he kun pelkäsivät melkein varman tappion häpeää. Siihen aikaan näet oli kunkin taitavan ampumamiehen nimi yhtä tuttu monen penikulman päässä hänen asuintalostaan kuin tätä nykyä Nymarketissa harjoitetun kilpahevosen avut ovat tunnetut kaikille mainitussa kuuluisessa paikassa kävijöille. Kahdeksan vain oli nyt jäljellä, jotka aikoivat kilpailla ampumat eidollaan. Juhana astui alas kunniaistuimeltaan tarkemmin katsellakseen näitä valituita jousimiehiä, joilla useimmilla oli kruunun värit puvussansa. Kun hän oli kyllikseen heitä tarkastellut, etsi hänen katseensa sitä miestä, johon hän oli julmistunut. Hän seisoikin taas samassa paikassa kuin eilen ja oli taas yhtä vakavan näköinen. — Arvasinpa kohta hävyttämistä loruistasi, sanoi prinssi, että sinä, junkkari, et suinkaan ole todellisia pitkänjousen virittäjiä. Ja nyt näänkin, ettet uskalla koettaa taitoasi niin kelpomiesten rinnalla kuin nuo tuolla ovat. Älkää pahaksi panko, armollinen herra, vastasi jousimies, mutta onpa minulla toinenkin syy olla ampumatta, paitsi se, että osakseni voisi tulla pilkkaa ja häpeää. No, mikä se toinen syysi sitten on, kysyi Juhana prinssi, joka oli tuskallisen utelias ottamaan selkoa tästä miehestä, vaikka hän ei itsekään olisi osannut selittää syytä siihen. Minun syyni on se, vastasi metsämies, etten tiedä, olemmeko me, minä ja nämä jousimiehet tottuneet ampumaan samanlaisiin pilkkoihin. Ja sitä paitsi on vielä toinenkin syy, kun en näe tiedä, mitä te, armollinen herra, siihen sanoisitte, jos kolmaskin palkinto joutuisi semmoisen miehen osaksi, jolle te tuntemattomasta syystä olette suutuksissanne. Prinssin kasvot punastuivat tästä vastauksesta. Hän kysyi, mikä on nimesi, Jousimies. Loksli oli vastaus. Sitten Loksli, päätti Juhana Prinsi, minä käsken, että sinäkin ammut vuorostasi sen jälkeen, kun muut Jousimiehet ovat näyttäneet taitoansa. Jos sinä voitat palkinnon, lisään minä siihen 20 nobelia, 13, mutta jollet sitä voita, niin riisutan yltäsi tuon viherjäisen takin, ja pieksätän sinut jousenien teillä ulos tästä taistelupaikasta, niin kuin hävytön, suupaltti kerskaa ja ansaitsee. Entä jollen rupeisikaan kilpailemaan tämmöisillä ehdoilla, kysyi jousimies. Te, ruhtinaalinen armo, voitte kyllä niin suuren sotamiesjoukon avulla helposti riisuttaa ja pieksättää minut, mutta ettepä sentään voi pakottaa minua virittämään joustani. Jos et suostu jalomieliseen tarjoumukseeni, sanoi prinssi, niin leikkivouti saa leikata poikki jousenjänteesi, katkaista jousesi sekä nuolesi ja ajaa sinut pois täältä niin kuin kurjalle pelkurille tehdään. Ehdot, jotka minulle asetatte, ankara herra, eivät juuri ole jalomielisiä, sanoi jousimies, sillä te pakotatte minua kilpailemaan Lestö ja Staffordshiren parhaiten ampumamiesten kanssa uhaten häväistyksellä, jos he sattuisivat paremmin ampumaan. Mutta olkoon menneeksi, minä tahdon kuitenkin tehdä, niin kuin käskette. Pitäkää häntä tarkasti silmällä, sotamiehet, käski prinssi, hän taitanee pelätä. Luulenpa, että hän yrittää karata kilpailusta. Ja te, kelpomiehet, ampukaa vain pelkäämättä. Kaurispaisti ja tynnyrillinen viiniä on tuotu teidän varallenne tuohon telttaan, kun palkinto on voitettu. Pilkkataulu asetettiin nyt eteläisen, taistelutantereelle vievän kujan ulkopäähän. Kilpailuun tarjoutuneet jousimiehet puolestaan kävivät eteläisen portin suulle seisomaan. Arvanheitolla määrättiin, missä järjestyksessä miehet saisivat ampua, kunkin piti lennättää kolmenuolta peräkkäin. Valvojana tässä kilvoittelussa oli alhaisempi virkamies, jota sanottiin leikkivoudiksi, turmausmarskit näet olisivat pitäneet loukkauksena korkealle arvollensa, jos heidän olisi pitänyt olla valvojina talonpoikaisissakin taisteluissa. Jousimiehet astuivat nyt kukin vuorostaan esille ja ampuivat nuolensa miehen tavalla ja suurella taidolla. Neljästä kolmatta nuolesta, jotka perätysten ammuttiin, sattui kymmenen tauluun ja muut pyyhkäisivät niin likeltä sen reunoja, ettei niitäkään ammuntoja matkan pituuteen nähden sopinut halveksia. Ja niistä kymmenestä nuolesta, jotka tauluun olivat sattuneet, törrötti kaksi sisimmäisen renkaan sisäpuolella. Ne olivat Hubertin Malvoisinin palveluksessa olevan metsänvartijan ampumat, ja tämä siis julistettiin voittajaksi. — No, Loksli, kysyi Juhana prinssi tylysti irvistäen rohkealta jousimieheltä, tahdotko nyt koettaa lopullista kilpailua Hubertin kanssa vai annatko jousesi kantimineen, viinineen leikkivoudin käsiin? — Koska ei muu auta, vastasi Loksli, niin täytynee minunkin koettaa onneani. Mutta tekisinpä sen ehdon, että jos saan kaksi nuolta sattumaan Hubertin pilkkatauluun, hänen sitten tulee ampua uudestaan minun valitsemaani maaliin. Oikein ja kohtuullistahan se on, arveli Juhana prinssi, enkä sitä sinulta kiellä. Ja jos sinä, Hubert, saat voiton tuosta kerskaajasta, niin täytän sinun metsätorvesi hopearahoilla. Eihän kukaan voi muuta kuin yrittää voimiansa myöten, vastasi Hubert. Osasipa minun ukkovaarini miehen tavalla virittää jousensa hastinsin tappelussa, ja minä toivon, etten häpäise sukuani. Entinen taulu siirrettiin nyt pois ja toinen samankokoinen asetettiin sijaan. Hubert, jolla oli ensimmäinen vuoro siitä syystä, että hän edellisessä kilpailussa oli päässyt voitolle, tähtäsi Sangen tarkasti. Kauan aikaa hän mittasi matkan pituutta, jousi viritettynä käsissään ja nuoli jänteellä. Viimein hän astui askelen eteenpäin, ojensi vasemman kätensä suoraksi ja kohotti sillä jousta, niin että sen keskuspaikka eli kädensiä tuli hänen silmiensä tasalle, toisella kädellä hän veti jänteen korvansa likelle. Nuori viuhahti ilmassa ja kävi taulun sisimmän renkaan sisäpuolelle, vaikkei aivan keskikohtaan. Et pannut huomiota tuuleen, Hubert, sanoi hänen kilpaveljensä, virittäen joustaan, muuten nuolesi olisi käynyt paremmin kohti. Näin sanoen hän astui määrätylle paikalle. Hänpä ei kauan aikailutkaan tähdätessään, vaan ampui nuolensa huolettomasti, niin että näytti siltä kuin hän ei olisi katsahtanutkaan pilkkaan. Viimeiset sanat olivat vielä tuskin päässeet hänen suustaan, kun nuoli jo lähti jänteeltä lentoon ja kävi tauluun kahta tuumaa lähemmäksi valkeaksi maalattua keskikohtaa kuin Hubertin nuoli. — Taivaan tulet ja leimut, sanoi prinssi Hubertille, hilteen saat mennä, mies — jos annat tuon maankuljeksijän voittaa itsesi. Hubertilla oli yksi vastaus valmiina kaikkien tilaisuuksien varalta. Vaikkapa te, ruhtinaalinen korkeus, tuomitsisittekin minut hirteen, niin eihän kukaan voi muuta kuin voimiansa myöten yrittää, sanoi hän. Mutta osasipa minun ukkovaarini miehen tavalla. Paholainen periköön sinun ukkovaarisi koko sukuineen, keskeytti Juhana. Ammu, sen lurjus, ammu parhaan taitosi mukaan, muuten sinun ei käy hyvin. Näin rohkaistuna Hubert kävi jälleen paikalleen seisomaan. Totellen kilpaveljensä neuvoa hän tähdetessään otti lukuun aivan vienon tuulen hengen, joka oli noussut, ja onnistuipa hänen ampumisensa tällä kertaa niin hyvin, että nuoli sattui aivan taulun keskikohtaan. Hurraa Hubertille! Hurraa Hubertille, huusi kansa, joka mielummin piti tutun miehen kuin ventovieraan puolta. Aivan pilkkuun. Aivan pilkkuun. Eläköön Hubert. Paremmin kuin hän et toki voine saada sattumaan, Loksli, sanoi prinssi Ilkkuen. Tahdonpa kuitenkin panna merkin hänen nuoleensa, vastasi jousimies. Kun hän nyt vähän suuremmalla huolella kuin äsken laski nuolensa lentoon, niin tämä sattuikin juuri kilpaveljen nuolen perään ja halkaisi sen kahtia. Tästä ihmeellisestä ampumataidosta kansa tuli niin ymmälle, ettei nyt kuulunutkaan tavallista ylistyshuutoa. Paolainen se on eikä mikään ihminen, jonka ruumis on lihasta ja verestä, kuiskuttelivat talonpojat keskenänsä, tämmöistä ammuntaa ei ole ikänä nähty, niin kauan kuin Englannissa on jousta viritetty. Ja nyt, sanoi Loksvi, tahtoisin, jos te, armollinen herra, sallitte, asettaa tuohon semmoisen pilkkutaulun kuin meillä pohjoisessa on tapana panna. Ja tervetullut olkoon jokainen jousimies, ken siihen tahtoo ampua, saadakseen palkinnoksi lempeän katseen omalta kullaltansa. Näin sanoen hän kääntyi ja alkoi lähteä pois Tantereelta. Pankaa jos tahdotte, sanoi hän, sotamiehenne minua seuraamaan. Minä menen vain leikkaamaan keppiä lähimmästä pajupensaasta. Prinssi Juhana viittasi muutamia miehiensä menemään perästä, ettei mies karkaisi. Mutta kansan joukosta kajahtava huuto, häpeä, häpeä, sai prinssin peruuttamaan etäritarillisen käskynsä. Loksli palasikin kohta, kädessään pajukeppi, joka oli aivan suora, kuuden jalan pituinen ja tuskin miehen peukalon paksuinen. Tätä keppiä hän rupesi suurella vakavuudella kuorimaan. Häväistystähän, sanoi hän näin tehdessään, on kelpo metsämiehen taidolle, kun panette hänet ampumaan niin leveään pilkkatauluun kuin tuo tuossa. Sillä maankulmalla, missä minä olen kasvanut, emme pitäisi tuohon tauluun osaamista kunniallisempana, kuin jos olisi edessä koko Arturkuninkaan pyöreä pöytä, jonka ääreen 60 ritaria mahtui istumaan. Sais ihan vaikka seitsemänvuotias lapsi kärjettömänkin nuolen sattumaan tämmöiseen latuskaan mutta lisäsi hän astuen hitaasti tantereen toiseen päähän ja pisteen kepin seisomaan maahan, sitä, joka sadan kyynärän päästä saa tähän keppiin sattumaan, häntä kiitän kelpo ampujaksi, ja hän ansaitsisi kantaa jousta sekä viiniä kuninkaan, vaikkapa itse jalon Richardinkin palveluksessa. Osasipa, sanoi Hubert, ukkovaarini miehen tavalla virittää joustansa hastinsin tappelussa, mutta ei hän sentään koskaan ampunut tuommoiseen maaliin, enkä tee sitä minäkään. Jos tämä jousimies saa ammutuksi tuon Kepin halki, niin ottakoon hän palkintoni tai, pikemmin sanoen, ottakoon sen piru, joka tuon Nutun sisässä asuu, sillä semmoisiin ei paljas ihmistaito riitä. Ei kukaan voikaan muuta kuin yrittää voimiansa myöten, enkä minä tahdo koettaakaan, koska tiedän, ettei siihen ole mahdollista saada sattumaan. Yhtä hyvin hän voisin pilkkataulukseni ottaa meidän papin kynäveitsen kärjen tai olinkorren tai auringonsäteen kuin tuon hienon, valkoisen viivan, jonka tuskin voin silmin erottaakaan. Telkuri koira äyskähti Juhana prinssi. Ammu sitten sinä, Loksli Junkkari, ja jos saat siihen pilkkuun sattumaan, tunnustan, että olet ihan ensimmäinen mies, joka semmoista koskaan on tehnyt. Olipa miten oli, täällä et saa pöyhkeillä paljaalla taitosi kerskaamisella. Eihän kukaan voi muuta kuin yrittää voimiansa myöten, sanon minäkin niin kuin Hubert, vastasi Loksli. Näin sanoen hän taas jännitti jousensa. Tällä kertaa hän kuitenkin tarkoin katsasti asettansa ja muutti jänteen, joka hänen mielestään oli joutunut vähän vielä kahdesta edellisestä ampumisesta eikä enää tuntunut aivan sileältä. Sitten hän tähtäsi jokseenkin huolellisesti ja kansa odotti ääneti hengähtämättä, kuinka kävisi. Pian nähtiinkin, että jousimiehen taito ei ollut kansan toivoa pettänyt, hänen nuolensa halkaisi kepin kahtia. Äänekkäitä riemuhuutoja kajahti nyt ilmaan ja prinssi Juhanakin, Loksliin taidosta hämmästyneenä, unohti hetkeksi häntä kohtaan tuntemansa vihan. Nämä 20 kultarahaa, sanoi hän, ynnä myös torven sinä olet rehellisesti ansainnut, ota ne omiksesi. Ja panenpa vielä 30 kultakorikkoa niihin lisäksi, jos rupeat palvelukseeni ja palkkoihini, jousimieheksi henkivartioitteni joukkoon, ja tahdot olla aina minua likellä. Sillä ei liene koskaan nähty kättä, joka olisi ollut yhtä varma jännittämään jousta, eikä silmää, joka olisi ollut yhtä tarkka lennättämään nuolta. Älkää panko pahaksi, korkea herra, sanoi Loksli, mutta olenpa itselleni vannonut valan semmoisen, etten rupea kenenkään palvelukseen, paitsi kenties teidän veljenne, Richard kuninkaan. Nuo 20 kultarahaa luovutan Hubertille, joka on tänä päivänä jännittänyt joustansa yhtä taitavasti kuin ikinä hänen oma isän isänsä Hastingsissa. Jollei hän olisi ollut liian kaino, niin ettei ruvennut yrittämäänkään, olisi hän varmaan satuttanut tuohon keppiinkin yhtä hyvin kuin minä. Päätään pudistellen otti Hubert vastahakoisesti vieraan antaman lahjan, ja Loksli, joka ei tahtonut kauemmin olla yleisen huomion alaisena, katosi näkymättömiin kansan joukkoon. Voitollinen jousimies kenties ei olisikaan niin helposti päässyt pois prinssin silmäen alta, jollei Juhanalla olisi tällä hetkellä ollut muita tärkeämpiä ja huolettavampia asioita mielessänsä. Taistelutantereelta lähtiessään hän kutsui luokseen rahavartiansa ja käski hänen kiireimmän kautta ratsastaa aspyhyhyn Iisak juutalaisen puheille. Sano sille koiralle, virkkoi hän, että minun pitää saada kahdet nollat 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 kruunua ennen päivänlaskua. Hän tietää, minkä vakuuden annan lainasta, mutta tunnusmerkiksi voit näyttää hänelle tämän sormuksen. Loput minulle tulevat rahat on maksettava Jorkissa ennen kuuden päivän kuluttua. Jos hän käskyni laiminlyö, niin hakkautan siltä uskottomalta konnalta pään poikki. Katso, ette tiellä aja hänen sivuitsensa, sillä tuo ympärileikattu orja juuri ikään pöyhkeili varastetuissa koruissaan täällä meidän keskellämme. Näin sanoen prinssi nousi hevosen selkään ja palasi aspyhyhyn. Sen nähtyään kaikki muukin kansa lähti liikkeelle ja hajaantui.